Näin semmosia kyllä vielä. Tänneköhän onkin siellä joku. Joo, mä tiedän kyllä, että se ei ole vaan mun katsomuskiviä. Come on, osaaks puhua? Ei täällä ole voinut olla ketään, koska ei täällä kotona oo kukaan muu kuin mä. Mä kuulin siellä, että sä olisit näpytellys kun mä näppäisit. Mä olin keittiössä. Miksi täällä joku näpytteli sun näppäimistä? Ei täällä ketään ainakaan pitäis olla. Oota mä kumaan vaan ton battlin, jos liensin nytte. En ole. Kun se kaatui, niin mä menin vaan keittiöön hakemaan jotain syömistä. No mulla tuli tänne lukemaan, että niin se, että sukuttaja joi nyt. No, en se minä ainakaan oo. Minä ei oo ainakaan vielä. Ainakaan päällä. Tuli sukuttaja joi nyt. Mä sä oot tällä hetkellä mun partyssä. Mut kun mun minä ei oo päällä. Ja varmaan. Täällä on sukuttaja. Is in a bed bars. En oo. Mun minä kaatui, niin mä lähdin vaan suoraan tonne. Okei, mä oon jotain syömistä. No mäpä menen sinne lobbyin, missä sä oot. Kun en mä oo missään lobbyssä. Mä en oo yhtään missään lobbyssä. Koska mulla ei oo Minecrafti päällä. Kyllä vielä käännissä tää Batman jo klientti. Nyt tää on play tossa. Miks tää sanoo... Tässä näin on tää sanoo, että mä oon jo mukaan. Mulla on minne jo päällä mukaan, koska kaikki ei oo. Sulla on? Sä oot
mä en oo se. No, mun tää Vaseliini on klientti, että mä olisin jo minnesi, että mulle ei oo auki, koska se krääsäs. Ootko kun mä koitan normii niinku Minecraft Launcherilla? Mikä siinä tulee, kun sä ostat Minecraftia? Tää laittaa samaa juttu, että tää ei oo mukaan olis niinku, että tää, et se ois jo päällä mukamassa. Niinku ollaan samaa aikaa. Tai vaan, niinku, mä en tajuu miksi meinaat olla vaan samaa aikaa. No siinä lukee, että on vaan sitä OK sitten siitä. Mut kyllä se sanoo, että mulla olis on minne päällä. Niin, mutta painat siitä vaan OK, että niinku, et oo vaan toinen mikä. Ei siitä tapahdu mitään mulla. Broken alone, I feel the rain crashing down all around this empty town. Mitä mun niinku pitäis tehdä, että mä saan minen päälle, et mä pääsin pelaa sunkaan. Näytä mitä sun on siinä lukee. Siinä lukee vaan, että se on jo päällä. What? Ei, arvaa mitä? No. Sä liikut täällä. Oota. Jos mä painan tupla V:tä täällä työpöydällä liikkuu tää. Wait, what? Sä... Niin, mitä? Sä katosit. Sä... Me ei Mä en oo tehnyt nyt yhtään mitään. Mä oon pelissä. Ei olla, sä kusetat vaan. Ei, olla, kato. Näytä DCS. Wait, what? Sä menit ite vaan niin kusettaja. Kyllä mä tiiä. Kato, tässä näin. Tää? Onks joku häkkäröinyt mun käyttäjän oikeesti? Koska se ei ole minä. Kun tää valittaa joku koko aika, että mulla olisi jo minä päällä. Täällä mun käyttäjällä. Mulla ei oo toista käyttäjää, niin mä en pysty katsoakaan. Kuitenkin sä vaan kuseet. Sä menet uskomaan. Mitä? Sä ostit Krista, nyt sä lähit. Enkä pelaa. Se tuntuu, että sä vaan trollaat. Miten mä voisin trollaa? Mun Minecraft viimeksi silloin kräässä. Täällä sä... Tää on paremmin kuin siinä. Mitä? En mä oo pelaamassa. Kuka? Mut kuka on mun käyttäjällä sitten? Mut ei, miten se on päässyt mukaan mun käyttäjälle? Tää on paljon. No mit?
Eli käs, kuka on niinku pro Minecraft-pelaaja? Kuitenkin joku Sami Green on häkännyt mun käyttäjä. Koska kuka ei oo niinku kotona, paitsi tuli kaikki, niin... Joo. Mut kuka se voi olla sitten? No tiiäks sä ketään kuuluista häkkäri, joka häkkää Minecraft-käyttäjiä? No en mäkään. Mut miten se on saanut mun käyttäjän? Miten? No nyt se on nyt aika mutti. Tää on parempi kuin sinne. Come on, se on ihan mutti. Mut kuka se voi olla? En mä tiedä. En jäsenkö tuolla kuulunkin molemmat. Molemmat ja molemmat, kun minä en vittu se ole edelleen. Se meni uuteen. Näin. What? Ai se, joka on häkännyt mun käyttäjän. Niin. Ja nyt se Afrika on täällä laittamalla. Täällä. Kun... Joo, tota noin. Pääskö olla huolissa? No varmaan. Miten? Hello, sun joo. Ai sanoiko se sua paskaks? Mitä tarkoittaa hello, sun terve, sinä olet todella huono. En mä tiedä. Laita kuulke kääntäjää. Ja sekin laittoi. Miten mä... Meinaatko se silleen, että se on sen omalla käyttäjällä? Joo. Mä en nyt oikeesti tajua tässä yhtään mitään, mitä täällä tapahtuu oikeesti. Ava sun koneen uusiksi. Ok, oota, kun mä sammun tosiaan. No nyt se sammuu. Sä olet tuossa Skywars-peliin. Skywars? Saneen. No hyi, se on huono. Sä et ikinä laita itse saneen. Normaali on paras. Ei, itse on paras. Mitkö sä kehtaat sanoa, kun mä en enää pääse pelaamaan? Niinkö? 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 Kerro, kerro nyt vaan pois. Mitä se on? Hei, päät irtu!
miksi ei ole loppu, just kun joku on pääsemme käyttäjälle? Mä olin vielä pelissä. Ja se on vähän parempi kuin sinä.